Arvoisa emerituspiispa Harri Kuukauppi, kunnioitettava rakas veli, tervehtin sinua tämän päivän Raamatun sanalla ensimmäisestä korintolaiskirjasta. Jumalalta saamani armon mukaan olen taitavan rakentajan tavoin laskenut perustuksen, jolle joku toinen rakentaa, mutta kukin katsokoon, miten rakentaa. Perustus on laskettu ja se on Jeesus Kristus, mutta perustusta ei kukaan voi laskea. Olen sydämellisesti kiitos sinulle kutsusta olla tänään 70-vuotisjuhlapäivällä. Ja valitettavasti en ole saanut viisumia. Ja näin ollen en voi tänään olla joukossasi, mutta rukoilen sinun puolestasi. Jumala antoi sinulle suuren tehtävän, arvoisa veli. Ja sä olet ollut paimenten paimen ja seurakuntien johtaja piispana. Muistan kiitollisesti niitä aikoja, jolloin meidän yhteinen työ Inkerin kirkon palveluksessa alkoi, ja miten olin sinun kodissasi, miten seurakunta kokoontui, jossa olit aina läsnä ja mukana. Ne ajat olivat varmaan kauneimmat ajat elämässämme. Inkerin kirkko lähti toimimaan vanhojen viisaudella ja nuorten tulella, kuten tämän päivän teksti sanoo. Se oli aika, jolloin kirkko ei saanut vapaasti toimia, julista evankeliumia ja veisata hengellisiä virsiä. Muistan yleistä hetkeä niistä, kun olimme ja rukoilemme sen seurakuntatyön puolesta. Se, että sinun tiesi pappisvirkaan avautui, oli sinun vanhempien ja ystävien rukousten tulos. Kukaan ei voi tulla, ellei hän ole saanut kutsua ja seurakunnan tukea. Nyt voi tänään Pyhän Paavalin sanoin sanoa, olen taitavan rakentajan tavoin laskenut perustuksen, jolle joku toinen rakentaa. Rakas veli, haluan sinua kiittää myös palveluksestasi vironkielisen seurakuntatyön perustamisessa ja suojelemisessa. Pietarin Jaanin kirkon esipaimenena olet tehnyt tärkeää työ. Tänään olemme käännekohtissa ja uudessa tilanteessa. Toivon sinun apua ja neuvoa ja rukousta, että työ voisi hyvin jatkoa. Valitettavasti en voi tänään osallistua juhliin, mutta minulla on suuri ilo välittää sinulle, arvoisa veli, myös Viron kirkon arkkipiispan ja hyvien monien pappien tervehtys. Olkoon sinulla terveyttä ja iloa. Kiitän pyhän kirkkomme Herraa. Ja rukoilen sinun puolestasi. Siunausta sinulle. Aamen.